Kaverilla on turvakaaret Subarus. Ja sen lisäksi näköjään semisliksit joka nurkassa. Nehän on yleensä nopean auton tunnusmerkkejä. Mutta kaikkihan me tiedetään, että tonniset kyykkypyörätkin on nopeat vehkeet. Tänään me selvitään, että kumpi näistä voittaa varttimaililla. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania. Juu, juu, juu! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tän päivän jaksossa päästään jännittää, että pystyykö vanha nelivetoauto laittaa kampoihin tonnisella sporttiprätkällä. Ja tää kyseinen sporttipärrä on vuoden 2005 tonninen Suzuki GSX-R, eli kansankielessä Gixxeri. Ja vaikka tällä mopedilla on ikää jo 20 vuotta, niin kaikkihan me tiedetään, että nämä on aika suorituskykyisiä vehkeitä. Ja Gixxerin kanssa hippasilla lähtee erittäin äksy, päätyyn viritetty 2-litrasella bokserikoneella varustettu Subaru. Tänäänkin saadaan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävin lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta annetaan tähän väliin vielä kuskeen kertoa vähän tarkemmin, että millaisilla vehkeillä tänään kisaa ajetaan. Rajusti viritetyn tummanpuhuvan Type R:n kanssa kisailemaan on saapunut eteläisen Suomen armottomin kepittäjä. Morjesta Arte. Morjesta. Mitä mestari? Ei kai tässä, tänne eksyttiin. Vampulaan on eksytty. Subarun kanssa selkeästi. Kyllä. Kertoisitko hiukan tarkemmin, että minkä Subarun kanssa tänne sitten on eksytty? Tää on ihan 98 vuosimalli, kaksovinen Japanin tuonti Impreza. Impreza ja ilmeisesti Type R ainakin jossain Type piirissä. R lukee joo. Ei vissiin mikään ihan vakio Subaru ole kyseessä. No ei, tätä on vähän kokeiltu sinne sun tänne. Minkä verran siinä suunnilleen tehoa? No siinä on noin karkeasti 700 koneelta. Okei. Saattaa olla vähän enemmän. Siellä hujakoilla. Hujakoilla joo. Mites toi sit muuten? Ilmeisesti on manuaali. Kyllä, manuaali ja 6-lovinen. Ihan Subaru oma vaihdelaatikko. Ja neliveto, Kyllä, sliksit alla. kyllä. Joo, ja ilmeisesti siellä tosiaan jotain lukkoa myös on, että kaikilla pyörillä vetää hyvin pitkälti ainakin. Levy takana ja helikali edessä ja keskivisko. Ihan perinteinen Setti. Ja mitkä on, onko tekniikkapuolella mitkä suurimmat päivitykset? Et isoa turboa tietysti. Ja... Joo, niin iso kuin se herää järkevästi. Ja sitten on kaikki tietenkin vahvistukset tehty, mitä tuommoiseen OEM-lohkoon voi tehdä. Ja kannet on perusduunatut. Et on sinnekin on iso kädellä kalikkaa vaihdettu moottorin sisään ja myös ulkopuolella. On ja moneen kertaan. Moneen kertaan tietysti. Ja turvakaaret on sisällä ja muuten aika riisuttu. Kyllä. Ei se paino nyt ole, se on se vakiopainoinen suunnilleen, mitä tämmöiset on. Eli 1250. Okei, 1250 kiloa ja reilu 700 hevosvoimaa. Varmaan kohtuun napakka pyssy alkaa olemaan. Joo, pitäisi olla ihan sopiva. Mitäs sit luulet, että Subarun kanssa käy tuommoista tonnista kyykkypyörää vastaan? Ei osaa yhtään sanoa, että se on niinku, toivottavasti molemmin menee järkevästi tai hyvin. Tai... Totta kai. Ja molemmat kun on käytännön manuaaleja ja tämmöisiä, niin siinä on aina monta muuttujaa. Nimenomaan joo. Kyllä. Pianhan me päästään kiskomaan tohon, niin ei muuta heiku tsempit päivän vetoihin. Yes, kiitos. Kaikkihan me tiedetään, että auton tuunauksen tärkeimpiin elementteihin kuuluu kunnollinen alusta, millä saadaan vehkeet tonttiin. Futuretsilla olisi tällä hetkellä huikea tinki. PC Racingin alustat ilman toimituskului koko Suomeen ja sen lisäksi alustan ostajalla Lapin kumiliikkeissä nelipyöräsuuntaus täysin velotuksetta. Ja näitä PC Racingin coilovereita on muutama eri mallistoa ja nämä on täysin säädettäviä vermeitä. Sen lisäksi nämä täyttää kaikki pykälät, eli nämä on täysin katulaillisia kamppeita. Ja tämä kyseinen megatarjous on voimassa vaan viikon tämän videon julkaisuajankohdasta lähtien. Joten toimihan vikkelään, niin saat vihdoin sen sun hirvitornis länään. Ja yönmustan tonnisen päristimen kahvaa on tullut kääntämään Kouvolan oma Coast Rideri. Morjesta Otto. No morjes Jasu. Mitä majuri? No eihän tässä. Pikku roadtripillä näköjään eksyttiin tänne. Niin, välipysäkin teitte tähän Vampulaan. Joo, sattui tällä sopivasti kun kysyttiin. Niin no niin, ihan loistavaa. Minkäs mopedin kanssa tänään sitten olisi tarkoitus kisata? No tää on tällä 2005 vuosimallin Suzuki GSX-R tonninen ja aika lailla vakio. Ei siinä hirveästi ole kutiteltu, että vähän välitystä vaihdettu ja putkea vähän viritetty, mutta että muuten niin aika vakio peli. Että. Noniin, semmonen. Pommin varmoi tällaisenaan, niin mitä sitä resettiin muuttaa? No mitäpä sitä liikaa räpläämään. Jo, ellei hyrrää kylkeen haluaisi. No joo, ne on tietysti vähän eri osaston meininkiä. Näin on. Mut varmaan taitaa aika hipakka laite olla jo vakiona. No onhan se, kyllä. Tuossa viime syksynä penkitettiin 163 heppaa ja 105 newtonmetriä vääntöä, että oho. On se niinku
tehopainosuhde on kohdillaan? No on kyllä. Eli tää painaa jonkun 200 vai allekin. No mitähän se olisi jotain 180 nurkilla se on, että Aika hurja. Oliko ne muuten ne tehot, oliko ne rengastehoja vai? Joo, takapyörältä. Juu, kyllä. On aika tiukka paketti. Juu, on se. Ihan toimiva pyssy. Kyllä. Tuollaiseen kaupunkikruisailuun ja stunttailuun ja muuhun. Varmasti soveltuu ihan monenlaiseen neppailuun. No kyllä. Ja pidempäänkin reissuun vissiin ihan Joo, siis se just että kyllä tällä niinku, ei tää oikein niinku mitään tarkoitusta palvele, että täällä reissua ajetaan ja stunttaillaan ja kaahaillaan, että tää on niinku kaikkea hyvä. Siellä on välimalli siitä, että no niin, sehän on sitten korkeampaa stongaa ja muuta, niin mukavampi kaupungissa kruisailla. No niin, ei ehkä niin loistava tänne, mutta katsotaan. No, eiköhän ihan passaa tähän kipuuhan varsin hyvin. Kyllä. Mitäs luulet, että Subaru vastaan tulee mopon kanssa käymään? No en tiedä, eihän se vissiin ihan vakio Subaru ollut. Ei taida ihan. Katsotaan kuinka käy. En tiedä. Olisiko pitänyt kierrelukitetta laittaa sukan varteen. Sen verran jännittää, että pyörii sukat jalas. Että sehän kuuluu konseptiin. Näin on. Katsotaan miten käy. Näin me tehdään. Ei muuta hei kun tsempit päivän vetoihin. Yes, kiitos. Nyt kun on kuskien kuulustelut saatu alta pois, niin otetaan tähän väliin pikku soundcheckit. Ei puhuta. Johan naukasee. Pyhät kyt. Saa kiskasta. Mitä äättiä täällä tapahtui? Siitä vielä kuskeil dopit kurkunkostukkeeksi, ne ei pääse väsy yllättämään kesken kisojen. Ryhdytään sit rykimään lentäviä lähtöjä, jotka tarjoaa Futured Rivalia, vähän käytetyt autot, omaksi tai yksityisleasingillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 60 kilsaa tunnissa. Lähdetään tsekkaa, että kulla ei käy. On hurjia vehkeitä. Ekas vedos lähdön askelmerkit ei ole täysin jiirissä, mutta kaikesta huolimatta kikseri ottaa nopeasti piikkipaikan haltuunsa ja Subaru-kuskin tarmokkaasta kepittämisestä huolimatta prätkäkuski ottaa ensimmäisestä vedosta selkeän voiton kotiin. Jumalauta! Eka kiskas otettu. Joo. Mietin tossa ennen, että olisi pitänyt kierrelukitetta laittaa sukan varteen, ettei sukat pyöri jännityksestä, mut kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Ja vissiin tuli prätkällä voitto ensimmäisestä. Taisi tulla. Katsotaan, miten seuraavilla käy. No näin me tehdään. Minkä vaihteen kanssa sä lähdit syöttämään Ykkösellä. Ykkösellä. Totta kai. Kakkonen on liian pitkä, sillähän mennään jo Niin, on totta kai joo. pitkälle. Tässä on pitkät välitykset. Joo. Oli hurjat kyydit. Oli. Okei, lähdetäänkö toista tsekkaa sit? Totta kai. Jes, kiitoksia. Terve! Eka rykäsy otettu. Joo, se oli hauskaa. Lysti oli vai? Oli. Ja minkä vaihteen kanssa tästä lähtöviivat lähdit? Se on kakkosvaihe. Okei, oliks päädys femmaa pesäs jo vai? Oli joo. Ja vauhtiikin vissiin jonkun verran? 225. Okei. Lähteekö se tosta 60 lähtönopeudesta vielä suttaakse siitä vauhdista paljon vai? Joo, vähän silleen epämääräisesti ja Okei. vähän niinku pidon rajalla menee. Ja Okei. Oisko seuraavaan vetoon sit, niin tekisikö mieli muuttaa lähtönopeutta tai jotain? no mun mielestä toi on aika hyvä, ettei kauheasti tarvii muudella. Noniin, lähdetään samaan reseptin kanssa seuraavaan kiskasuus vaan. Yes. Noniin, eli samalla pelikirjalla seuraavaan vetoon sit vaan. Unohtui korvatulpat pääsi ja tuntui siltä, että olisi aivot räjähtänyt.
kertaa Subaru saa tymäkän startin ja Type R toimii alkumatkalla jopa hetken aikaa suunnan näyttäjänä. Mut kaikesta huolimatta prätkäkuski kelaa pirssin kiinni ja pyyhältää tuppinurin ohi ja ottaa voiton kotiin tästäkin verosta. Sitten olisikin viimeisen lentävän lähdön vuoro. Mahtaisiko Subaru-kuski löytää vielä ne kadoksissa olevat voiton avaimet? Lähdetään tsekkaan. Kaveri paino hytti pystys. Nyt saa yleisö showta kyllä koko rahaa edestä. Ja johan saatiin urheiludramatiikkaa, kun Gixxerin-mies päättää nykästä näyttävästi lähtöviivalla hytin pystyyn. Ja vaiherikkaan varttimailin päätteeksi Subaru-kuskin oppikirjamainen suorittaminen vihdoin palkitaan, kun voitto napsahtaa kotiin noin parin auton mitalla. Terve, terve! Terve. Lentävät poljettu alta pois. Jep, nyt sujumaan. Lähti sujumaan. Vähäsen joo. Noniin, viimeisessä vissiin otti Subaru voiton. Näköjään joo. Joo, ja 2.30 melkein oli loppunopeus. Aika hurja kyyti, aika hurja kyyti. Mitäs noin vissiin oli jonkun anturin kanssa pientä probleemaa? Joo, pakolämpötemppuili, niin se raja sahtoi tossa aikaisemmin ja sit se tippuu kokonaan pois pelistä, niin mä otin sen tossa irti. Okei. Aina kiinalaisia antureita. Niin, ne taitaa välillä ihan kulutustavaraa. Niin. Kyllä. Sit varmaan paikaltaan lähteen pariin. Jep. Onks sul launch-kontrollia tässä vai ihan nilkan kanssa säätelet vai? Ihan launchilla joutuu lähteen. Ai että. No niin, ei mitään. Lähdetään niitä suorittaa seuraavaksi. Kiitoksia. Oho, siinä annettiin yleisölle pikku keulimisshow. Joo, mä ajattelin, että jos pikkasen nokittaa ja vähän pyörä ilmas, mut se koitu kohtaloksi. Niin, ilmeisesti tällä kertaa vähän backfiras. Joo. Mut kyllä silti yleisö dikkas. Näin on, pitää olla kontenttia. Täytyy. Ei pidä koko aika pestä. Ei, showmies. Mutta ei tässä auta kyllä normivedossakaan hölleillä, että kyllä on tiukka vastus. No niin, kyllä joo, vissiin saa tupiin ihan koko matkan pitää niinku käännettynä. Joo, kyllä, ehdottomasti. Ei auta löysäillä. Ei varmasti. Seuraavaksi sit paikaltaan lähtöjen pariin. Kyllä. Lähdetään tsekkaamaan millainen luonna. Näin tehdään. Yes. Ja suureksi riamuksemme saadaan jälleen avata 100–200 taulukko, jolle Gixxeri täräyttää uuden pohjalukeman ajalla 4,93 sekuntia. Ja Subaru puolestaan ottaa hopeapaikan haltuunsa ajalla 6,06 sekuntia. Tosiaan, ennen näitä kisoja lähtöviivan alue oli melko törkysessä kondiksessa johtuen helikopterien pöllyttämästä hiekasta ja kivistä. Mut onneksi tässä kohti apuun riensi meidän uusi yhteistyökumppani EcoPower, jonka maailman tehokkaimmilla akkukäyttöisillä lehtipuhaltimilla saatiin lähtöviiva putsattua käden käänteessä. Ja oikein konekaupan liikkeissä sekä nettisivuilla pääset tutustumaan koko EcoPowerin valikoimaan, josta löytyy huipputeknologiaa edustavat laadukkaat akkutyökoneet moneen lähtöön. Eli ei muuta kuin kipinkapin shoppailemaan sen vanhan pensankatkusen ja kovaäänisen siimaleikkurin tilalle akkukäyttöistä kabinetta. Ja sit vaan pyöräytetään klemmit lämpimäksi ja siirrytäänkin paikaltaan lähtöjen pariin. Mitä helvettiä siinä oikein tapahtuu? Toisella puolella. Herra isä.
Kalvati, joo. Joko perä tai takavetari. Tää liian raju oli lähtö. Raju oli lähtö, kyllä siitä ei käy kiistäminen. Hupsista. Siinä oli lähtöviivalla joku technical problem vai joku? En tiedä, se taisi olla täällä. Okei, unohtuisiko laittaa pykälä silmään vai? Ei, kun mä tökäsin. Sammutin pyörän, sammutit. käynnistin uudestaan ja uusi veto. Okei, no sitähän välillä sattuu kyllä. Näin on. Millaisia vedossa kävisit lopun viimein? No, Kyllä mä voitin. sä voitit, okei. Vai suti niin satanasti, että mä sain siinä sit. Kerkeä. Mä olin jo vittu, että luovutaanko mä tähän, mut käynnistin pyörän uudestaan ja yritin ja ohi mentiin. No niin, ei pidä ikinä luovuttaa. Näin on vähän pito-ongelmia ilmeisesti. No siltä se vaikutti juu, ja hän antoi ottaa raporttia itse asiassa, että jotain taisi hajota Subarusta. Okei. Täytyy mennä kyselemään, mutta Joo. niin, saattaa olla, että kisailut tällä kertaa jää tähän, mutta ei mitään. Me lähdetään selvittämään Subaru-kuskin kanssa, että mikä on tilanne, niin katsotaan. Kiitos. Oli aika ankara lähetys. Joo, pitää katsoa mikä siellä on katki nyt. Jos jotain nyt hajosi. Joo, tai ehkä, kun ei se kaikilla tassuilla piirtänyt. Okei. Takanakin piirsi ainakin, mutta mä tarkistan vielä, että onko siellä. Okei, ja siis takaa veti ja edestä. Ihan kuin edestä, että onko siellä etuvetari katki vai mikä se on. Okei. No toivotaan, ettei mitään kovin kriittistä, mutta pikku tsekkitauko nyt vähintäänkin. Joo, lähti sen verran rajusti No luistelemaan. niin, se oli joku. Mä kysyin sulta ennen sitä vielä, että kuinka paljon se vetelee. Ei se mitään, kun suoraan se menee. Kaveri painaa kahvaa edellä tuossa noin puoleen väliin asti. Joo, ei se pitäisi mennä noin. Joo. No ei mitään, lähdetään selvittelemään, mitä meni. Otetaan tähän väliin pikku tilannekatsaus, mutta ei syytä murheeseen. Molemmista vehkeistä saadaan kyllä paikaltaan lähdöt vielä aikaiseksi. Mikä sieltä tarkalleen ottaen antautui nyt sitten? Toinen etuvetari katkesi ihan reilusti sieltä murroksen juuresta ja heitti kaikki rasvat, vetarirasvat downpipeen ja sitä myöden oli semmonen savupilvikin tossa välillä. Ja sitten kun se katkee se vetari, niin siellä ollaan välillä takavetosia ja välillä se kun se hakee, että välillä yksi vetosia. Aivan, joo. Välillä takaveto, välillä toinen etupyörä ja kaikkea siltä välillä. Siitä juuri. Tältä erää vissiin kisailut jäänyt tähän. No ihan valitettavasti, että 50 € osan takia, mutta onneksi se oli vaan se 50 € osa. Niinpä, on sitä jo aika paljon kalliimpiakin paukkuja varmasti käynyt. Niin noin. Jätetään Subaru-mies rauhas vaihtamaan uutta vetotikkuu paikalleen ja otetaan sillä aikaa Gixxerillä yksi paikaltaan lähtö, niin saadaan tilastoajat talteen. Ja päivä pari myöhemmin Subaru-kuski oli saanut vehkeet takas nippuun ja saapui takas vampulaan, niin nyt saadaan senkin osalta soolosuoritus purkkiin. Toivottavasti nyt pysyisi kaikki vetotikut ehjinä. Harmillisesti tällä kertaa paikaltaan lähdöt jouduttiin suorittaa hiukan erikoispelikirjan kanssa, mutta ei jäädä liikaa tuleen makaamaan, vaan isketään tilastomerkintöjen pariin. Tonninen prätkä sijoittuu luonnollisesti takavetosten taulukolle, jossa sen ajaksi merkataan 10,69 sekuntia. Ja 0-100 puolestaan taittuu Gixxeriltä 3,34 sekuntiin, jolla otetaan tämänkin taulukon ykköspaikka haltuun. Ja nelivetosten taulukolla vanha manuaali Subaru ottaa ansaitusti kärkipaikan haltuun ajalla 10,98 sekuntiin. Ja 0-100 puolestaan Subaru-mies kepittää aikaan 3,09 sekuntia, jolla niin ikään tältäkin taulukolta otetaan ykköspaikka haltuun. Jopas oli tapahtumarikkaat mähinät, joiden lopputuloksena saatiin kaikilla taulukoilla uudet pohja-ajat. Nyt vaan ensi video. Se on moro! Kaikkihan me tiedetään, että auton tuunauksen tärkeimpiin elementteihin kuuluu kunnollinen alusta, millä saadaan vehkeet tonttiin. Vittu, meni tonttiin.